PPS TV täällä Elisalla. Tänään täällä tehdään kyllä, tai itse asiassa tällä viikonloppuna tehdään ihan jotain muuta kuin pelataan futista. Taas on kenttä viety. Petri, mitä tää? Niin. No joo, olihan nämä parilliset viikkoa, mitä oli jalkapallo pyhätty ja niin. Hyvä niin. Ja nyt täällä pukkaa keikkaa näköjään täällä meidän kotikentällä, että näin se menee. Näin se menee. Mutta nyt meillä on vieraspeli, niin ei tarvita siinä mielessä kenttää tänään. Niin, tänään derbypäivä. Eletään 12:30 päivällä. Pelihän on vasta 8, että vielä on hetki sinne, mutta mikä se on fiilis ollut tämän päivän ajan? Ollaan Tommi ennenkin tästä puhuttu ja olen aina sanonut, että henkilökohtaisesti on hyvä olo ennen pelejä, koska harjoitusviikko alla ja tänään on se päivä, kun pelaajat pääsee estraadille ja toivottavasti myös niin kuin suorittaa ja tekee sitä, mitä osaa parhaiten ja tekee sen kanssa ja nauttii siitä, mitä pitää tehdä kentällä, niin se on niin kuin se tärkein, että se isoin työ on tehty ja nyt mennään esiintymään sinne. Mutta kai se derby jotain spessu värinöitä aiheuttaa. No totta kai, ja niin kuin Pohjanmaalla ollaan, niin tämä peli merkkaa aika monelle muullekin paljon, ei pelkästään niin kuin joukkueen sisällä, vaan tämä on niin kuin lähialueelle niin kuin semmoinen mielenkiintoinen peli ja tunteet on varmasti pelissä aika monella tänään. Viime Lahti-pelistä puhuttiin aikaisemmin jo, minkälaisia korjausliikkeitä sitä pelistä nyt ollaan tehty, koska pelin jälkeen juteltiin, niin ihan tyytyväinen et ollut peliesitykseen. En, ja tietysti aina jotain valintoja tehty peliin ja niin päin pois. Et tehtiin tietysti taas hienoja erikoistilanne maaleja, mutta pelillisesti ei oltu tyytyväisiä ja etäisyydet meillä oli liian pitkät ihan niin kuin hyökkäämisessä ja puolustamisessa ja ne liittyy toisiinsa ja sen takia se oli yksi osasyy ja se meidän pitää korjata, että etäisyydet ei ole niin pitkät omien pelaajien välillä. Ja se on yleensä se, millä me ollaan pelattu hyvin tähän saakka, että ne etäisyydet on lyhyemmät. Se ei tarkoita sitä, että ei pystytä pelaamaan nopeasti hyvin, nopeita hyökkäyksiä lyhkäisin, mutta ne etäisyydet pitää olla, koska se tukee sitä meidän pelaamista niin paljon. Eikö se vaikuta myös puolustuspeli, että pallon menettää, niin etäisyydet pitää olla aika tiiviit? On, ja sitten myös se, että halutaan myös, että se tuki sille ensimmäiselle prässäille on hyvä siinä, että jos hänen ohi mennään, niin siinä on myös tuki. Ja sitten jos on etäisyydet pitkät ja tulee paljon yksi-ykkösiä, niin se tarkoittaa sitä, että jos se menee siitä ohi, niin sitten tulee paikka viimeistellä tai syöttää sen jälkeen. Sitten se aukeaa tavallaan niin sanottuna koko se puolustuspeli sillä, niin siihen meidän pitää saada parannus. Lahti-pelissä tosiaan kaksi erikoistilanne maalia. Mitäs muuta hyviä juttuja sieltä otetaan tähän tämän päivän otteluun? No tietysti se, että me ei hävitty sitä peliä, mikä niin kuin olisi saattanut ollakin niin kuin, katsoa peliä, minkälainen se oli, niin ettei me kuitenkaan sitä hävitty. Ja siitä meidän niin kuin pitää niin kuin olla tyytyväisiä ja onnellisiakin osittain, koska siinä olisi voinut käydä huonomminkin. Ja se ymmärrys siitä, että oltiin vähän onnekkaita ja me ei tulla olla onnekkaita niin kuin viime pelissä. Ja nyt meidän pitää niin kuin skarpata tosi paljon niin kuin just tämän pelin suhteen, että miten me esiinnytään siellä kentällä. Että esimerkiksi etäisyyksien suhteen, niin se antaa meille mahdollisuudet myös voittaa ja pelata hyvä peli. Varmaan ajatuksia pyörä, että minkälainen peli tänään on tulossa ja olette valmiuksen kanssa miettinyt. Itse uskon, että Vepsulle hallitte palloa tänään ja SJK vetäytyy vähän matalemmalle. Onko se samoja ajatuksia, mitä teillä on ollut? Saattaa olla, mutta sitten taas toisaalta niin Aleksei Jeremenko puhunut vähän aggressiivisuudesta ja muusta, niin katsotaan mitä tulee. Mutta tämä on niinku mun mielestä tämän vuoden joukkueen niinku vahvuus, että on sitten tullut vastaan matalaa blokkia, korkeata prässiä, keskiblokkia tai mitä vaan, niin me ollaan mun mielestä hyvin sopeuduttu siihen ja pystytty myös reagoimaan sitten pelin aikana näihin asioihin, niin koen, että me ollaan valmiina, että antaa tulla. Pitkäaikaispotilaat, niitä on käyty läpi, siellä on Gyner, Siss ja Kujanpää ja Kalermo on lainilla Kajaanissa, mutta varmaan se, että miten, onko Aatu, Laatikainen jo pelikunnossa? No ei ole semmoisessa pelikunnossa, että voi olla avauksessa vielä. Omasta mielestään hän varmasti on jo, mutta siinä on aina se uusiutumisriski sen vamman suhteen, niin siinä pitää Laatikaisen kohdalla vielä niin kuin olla tarkkana, että kuinka paljon ja missä vaiheessa. Kokoonpanoon tulee jotain muutoksia, kun Sebastian Strandvall palaa pelikielosta. Varmaan vaasalaisena pelaajana tuo hyvän boostin tähän tulevan derbyyn. No joo, ja sitten vielä kokenut pelaaja, joka on pelannut paljon derbyä uran aikanakin, niin tuo varmaan semmoista niin kuin sitä kokemusta kentällä ja pystyy rauhoittamaan tarvittaessa tai myös niin kuin nostaa sitä intensiteettiä tai
muuta asiaa siellä kentällä sitten. Et ihan varmasti on semmoinen pelaaja, jonka voi tukeutua ottelun aikanakin kentällä. Minkälaista peliä sä tämän päivän derbystä odotat? No mä odotan itse asiassa aika tarkkaa aluksia ja se mitä tulee niin kuin tapahtuu sitten ottelun aikana, niin se voi olla maali tai joku yksittäinen tilanne ja sitten tapahtuu muutos pelin aikana sitten niin kuin vähän avoimemmaksi ja kovemmaksi todennäköiseksi, mutta aluksi mä odotan, että on tarkkaa ja joku tapahtuma sitten muuttaa koko pelin luonteen. Paljon tsemppiä sinne voittokotiin. Kiitos.